tästä tulee potkumaan, saa ihan heti suoseen. Sä voit tulla nyt heti viereen. Joo. Se oli nyt viereen. Joo. Irti! Kerran! Au, Talina. Irti! Tule! Hyvä tyttö! Hieno. Nyt oli hyvä. Joo. Mä sanoin, että se on aina se yksi kerta, että se reagoi. Siis on taas, jos tätä ei reenaa, niin sit se on taas samanlainen. Niin kuin irrotuksen jälkeen oli. Joo. Hyvä. Tää sit selkä tulee. Ei vielä. Jatketaan vielä. Jostakin nyt näkee, milloin mä sitä palkkaan niin kuin huomaan. Itse se kerkiää niin kuin liian äkkiä, jos sitä tavallaan sitten niin kuin Joo. mä vähän muuta. Nyt pitää vähän... Ja lähetä! Saat mulle vieläkin käymään! Lähtikin varpaista. Joo. Lähtikin kantapäästä. Se on varmaan sillä kun mä oon näin kato tehnyt. Se on aika paljon näin. Tällainen tavallaan. Niin kuin näin. Joo. Nyt mä teinkin näin niin kuin kantapäästä. Muutin sitä. Se oli sitä vähän eri. Joo. Mä lähden piilolle. Lähettä otetaan sieltä pois. Timulle! Timulle! Kerran! Joo, kohta uudestaan. Timulle! Timulle! Jatka vaan käsi. Timulle! Kerran! Vielä tulee toinen sarja. Joo. Tehdään silloin tällöin tää. Joo. Se ei Nyt se reagoi jo tuohon käskyyn, vaikka se ei ihan loppuun asti se vietti teekään kattia, sitä. mutta se hallittavuus ei kestä. Ja sieltä jatkuu. Ja sieltä jatkuu ja lähetä. Kerran! Timulle! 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 Se on sivulle käsky. Älä nyt saa siitä suoraan. Taas kontaktista sen läpi. Seuraa! Seuraa! Kerran! Timulle! Timulle! Kehu. Kerran! Kerran vielä. Timulle! Timulle! No parempi nyt toi on kuitenkin toi alaku. Joo. Me ei tehdä tähän enempää. Joo. Silloin tällöin eikä sitä oteta Joo. nyt koko ajan. Silloin Joo. tällöin. Se täytyy sille näköjään saada. Se on pikkusen nyt se vietti katkia, joka viimeksi ei katke. Joo. No, musta tuntuu, että se oli tuon piilonkierronkin takia, kun siinä on niinku jouduttu tavallaan katkaisemaan sitä. Mm. Älä nosta turhaa ensin. Sä haluat jättää se istuu ihan mulle ja sitten omenat mulle sinne.
kahden muista harjoitella. Ai niin, sitä pääsilittelyä. Niin, niinku vietti sen tuosta ja silittää sen vastaan. Istu! Ja sitten et käske sitä auki, että se kestäisi sen sun veden laittamista. Tai sitten ei tarvitse taas laittaa kättä. Kato, sehän on välillä taas pitkä aikaa yhdellä. Joo. Maalimies. Seuraa. Siirry. Siirry. Seuraa.